Moikka moi! Minä olen Lorulotta ja se on muuten ihan totta. Usein mä tykkään loruilla, mutta tänään taas satuhetkessä satuillaan. Tänään meillä onkin satuna Hans Christian Andersenin klassikko satu, prinsessa ja herne. Ootko valmiina? Nyt alkaa. Olipa kerran kuningas ja kuningatar. Heillä oli yksi poika, prinssi, joka halusi puolisokseen prinsessan, mutta sen piti ehdottomasti olla ihan oikea prinsessa. Sellaista siis prinssi lähti etsimään kaikkialta maailmasta. Hän ratsasti ja ratsasti halki valtakuntien. Mutta huono onni seurasi häntä, minne ikinä hän menikään. No prinsessoja kyllä oli, mutta olivatko ne oikeita prinsessoja? No sitä hän ei pystynyt saamaan selville. Oli kuin jokaisessa, olisi ollut jotakin, mikä ei olisi ollut oikeasti aitoa. No prinssi palasi kotiin allapäin ja pahoilla mielin, sillä olisihan hän sydämestään halunnut omakseen ihan oikeaan prinsessaan. Kuningas ja kuningatar koittivat lohduttaa poikaansa ja lohduttivat sen oikean prinsessan vielä joskus osuvan kohdalle. Eräänä myrskyisenä syysiltana raivasi aivan hirvittävän kamala sää. Salamoja jyrisi, vettä satoi ihan kaatamalla, No silloin joku kolkutti linnan porttiin. Kuningas kuuli kolkutuksen ja meni avaamaan. Kuningatar ja prinssi tulivat myös ovelle ihmettelemään, että kuka kumma tällaisella ilmalla oikein kulkee ulkona. Ulkona seisoi oven takana tyttö. Ja voi että miltä hän näyttikään. Vesi virtasi hänen hiuksistaan ja vaatteistaan. Kengät lotisivat, niin täynnä vettä nekin olivat. Mutta siltikin tyttö näytti todella ihastuttavan kauniilta. Minä olen prinsessa 16 peninkulman takaa. Vaunun ja hevoseni ryöstettiin. Saisinkohan täältä täksiyöksi itselleni yösijan? Vai prinsessa, ajatteli kuningas itsekseen. No sehän nähdään. Mutta ääneen hän ei sanonut mitään, vaan patisti palvelijat seuraamaan itseään makuukamariin. Kuningas vyörytti kaikki petivaatteet vuoteesta ja asetti sängyn pohjalle yhden pienen pienen herneen. Sitten hän komensi palvelijoitaan asettamaan 20 joustinpatjaa hernen päälle päällekkäin. Ja sitten hän komensi laittamaan niiden päälle vielä 20 untuva patjaa päällekkäin. Siinä prinsessa saisi nukkua yönsä. Tällä välin prinsessa oli päässyt kylpemään lämpimään veteen ja saanut puhtaat, kuivat vaatteet päällensä. Prinsessa oli todella väsynyt ja hän kiipesi patjapinon päälle tikapuita pitkin nukkumaan. Aamulla Aamias pöydässä kuningas kysyi tytöltä, kuinka hän oli nukkunut. Voi, ihan kauhean huonosti, sanoi prinsessa. Olen tuskin ummistanut silmieni koko yönä. Mitä ihmettä siinä sängyssä mahtoi olla? Tuntui aivan kuin olisin mustelmilla kauttaaltaan. Hirveätä. <tuhu> no niinhän sillä sitten nähtiin, että tyttö oli ihan oikea prinsessa, 20 joustinpatjan ja 20 untuvapatjan alta hän oli tuntenut vielä sen herneen. Niin herkkänahkainen ei voinut olla kukaan muu kuin ihan oikea prinsessa. Niinpä prinssi otti hänet vaimokseen, sillä nyt hän tiesi saaneensa ihan oikean prinsessan. Ja tiedätkös, se herne on edelleen tallessa. Siellä valtakunnassa, olevassa linnassa, siellä isossa salissa on pienen pieni vitriini, sellainen pieni rasia ja sen rasian sisällä, niin siellä on se pienen pieni herne. Siellä voi kuka tahansa käydä ihailemassa sitä hernettä. Se, sitä hernettä, millä se prinsessa sitten todettiin ihan oikeaksi prinsessaksi. Ja sitä hernettä kyllä vartioi 12 vartia ympäri vuorokauden. Että kannattaa olla varovainen, jos sitä käy kurkkaamassa joskus. Olipa melkoinen tarina toi prinsessa ja herne. Ja hei, valtavan suuret kiitokset teille kaikille, jotka olette lähettäneet noita hienoja piirustuksia tähän kuvitukseksi. Ihan valtava hienoja jokainen. Iso kiitos. Ja taas niitä saa lähettää. Meillä on nimittäin ensi viikolla luvassa semmoinen klassikko satu kuin Kaunotarja Peto. Se on monelle varmaan tuttu siitä, kun Disney teki siitä joskus Kaunotarja Hirviöversion niin Nyt kuulasi ihan alkuperäinen satu, mikä sitten oli Kaunotarja Peto. Lähettäkää kuvia tähän alla olevaan osoitteeseen keskiviikkoiltaan mennessä, niin ne ehtii taas siihen satuun sitten ensi viikolla mukaan. <tuh> Nähdään ensi viikolla. Moikka, moi!